koira kalastaa. Tietähän ahvenen möllykkä tuli. Ihan perinteisellä Fishhunter kakkosella. Fire Tiger, mikäs muukkaa väri. Nyt tuli tuossa ahven tuossa. Nyt on joku kala kiinni. Onko se kuha vai? Mikä se on? Eikä oo ku säännökö se on kyläistä kiinni. Niin, on kylöissä tuossa. Siinä tuli kuhaa ensimmäinen. Pikku kuha. Semmonen ahven siltä tuli. Varmaan haaki nyt. Haaki kiinni. Jokihaaki. Tai koskihaakihan tämä on. Pikku tuppi. Tämä nyt on nyt ihan... Ihan pieni on, mutta pieni kuitenkin. No pidä se irti, hyvä. Haaki siltä nappas näköjään. Fishhunter teetteen suus. No että mikä siellä on kun lähtöä vetämään. Nyt on kato ultralight papaani. Sikaari on mulla, niin se tuntuu tommonen pikku haakikki, niin silloin niin ihan mukavalta. Kuha. Katsotte. Oi. Ihan hyvä kokoinen. Ihan peruskokoinen kuha. Niin. Sairaalaa petäisi vertikaalilla. Niin. Ihan näpäkkä kala. Haaki tiellä. Ai, sinne vei jikin perhana. Tuonne nuo haavenpirut, kun ne kiusaa minua aina näillä jikireissä. Siinä ei nimittäin fluorokarboniini. 0,60 fluorokarboni, niin paljon haavehampaansa painanut kuin se. Näin minä sen tuosta, ei se kovin iso ollut. Aika pikkutumppi, mutta terävä se piru vie on tuo haavehammas. Ei sitä pidä sen yli eikä ympäri. Nyt hyvin nappas. Ahve on tämä tunne jo väristelystä. Väristelystä tämä ahvene, että se on ihan tuttu kala väristely. Nyt
Jeeta nappas. Ahve on tuossa tulossa. Affehan sieltä tuli tuossa. Sekki takaisin. Tässä on vielä sillalla. Otetaan tieltä vähän apporre. Katsotaan miten se apporre tiellä syö. Sieltä. Kato. Kato, kepa komia ahve. Ai, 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 ai. Siinä oli ihan sillan alla. Ihan oli siinä sillan alla, kuule. Sitä on roohasukin joku tuosta. Siitä otti vielä, kato ihan niin. Ihan seuras. No, se piesi irti, mutta ihan seuras tuohon loppuun asti. Sieltä. Ai ai, tuo on varmaan haake. Aika, ei oisko ahve. On se ahve. Nyt on vähän isompi. Nyt on vähän parempi. Oho. Oh, niitä otetaan jo savuahve. Nyt alkaa koko olla sen verran parempaa luokkaa. Tuosta otetaan savuahven. OneYear.fi Spin Tube Mikado.